Hei kaikille, olen Anna-Liisa Oankin tietohallinnosta ja kerron tässä teille, miten tuore verkkopalveluita koskeva saavutettavuuslainsäädäntö koskee teitä ja miten se vaikuttaa siihen, miten tuotatte sähköistä materiaalia jatkossa. Verkkopalvelu eli digitaalinen palvelu eli sähköinen palvelu tarkoittaa käytännössä kaikkea, mitä käytät selaimella. Eli tässä tarkoitetaan erilaisia web-sivustoja, verkko-opiskeluympäristöjä, verkkokyselyitä ynnä muuta vastaavaa. Saavutettavuus tässä yhteydessä tarkoittaa, että nuo palvelut tulisi olla kaikkien käytettävissä ja ymmärrettävissä. Esimerkiksi OAMKin verkkopalveluita käyttävät opiskelijat, henkilökunta, niin nykyiset kuin tulevat. Ja mainitaan tuossa vielä erikseen myös ohjelmistot, eli vaikkapa hakukoneet, sillä nekin osaavat käsitellä paremmin sellaisia palveluita, jotka on tehty saavutettaviksi. Ketään ei saa jättää palvelun ulkopuolelle, sillä kaikilla meillä pitäisi olla tasa-arvoinen mahdollisuus osallistua tietoyhteiskuntaan. Käytännössä näin ei ole, sillä kaikki verkkopalvelut eivät ole saavutettavia. Ne ovat joillekin käyttäjille liian hankalia tai jopa mahdottomia käyttää. Saavutettavuuden merkitys on kasvanut entisestään, koska yhä useampi julkinen palvelu on siirtynyt tai siirtyy verkkoon digitalisaation myötä. Jotta tasa-arvoisuus toteutuisi, asiaan on pitänyt puuttua lailla. EU:n saavutettavuusdirektiivin soveltaminen astuu voimaan portaittain, riippuen verkkosivuston julkaisuajan kohdasta. Suomessa on nyt 1.4.2019 tullut voimaan laki digitaalisten palveluiden tarjoamisesta, jossa tämä EU:n saavutettavuusdirektiivi toimeenpannaan Suomessa. Käytännössä opiskelijan tai työntekijän pysyvä tai tilapäinen näkö- tai kuulovaikeus, motorinen vaikeus, lukivaikeus tai muu oppimisvaikeus ei saa muodostua verkkopalvelun käyttämisen esteeksi. Mikään aivan uusi asia tämä ei ole, sillä Suomi on sitoutunut YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksia koskevaan yleissopimukseen. Tuon sopimuksen 9. artiklassa sanotaan seuraavaa. Olen tässä hieman lyhentänyt tuota tekstiä, että siinä on vain se oleellinen mukana, mutta tässä siis. Jotta vammaiset henkilöt voisivat elää itsenäisesti ja osallistua täysimääräisesti kaikilla elämän alueilla, sopimuspuolet toteuttavat asianmukaiset toimet varmistaakseen vammaisille henkilöille muiden kanssa yhdenvertaisen pääsyn, tiedottamiseen ja viestintään, muun muassa tieto- ja viestintäteknologiaan ja järjestelmiin. Eli vammaisuus ei saisi olla esteenä opiskeluun tai työskentelyyn, esimerkiksi OAMKissa. EU:n saavutettavuusdirektiivi astuu voimaan portaittain. 23.9.2018 jälkeen julkaistut sivustot pitäisi olla saavutettavia 23.9.2019 mennessä. Suomessa tämä vaatimus on tulkittu koskemaan intranetteja ainoastaan, jos ne julkaistaan tai uudistetaan 23.9.2019 jälkeen. Eli esimerkiksi Oivaa tämä aikataulu ei koske ennen kuin se uudistetaan. Mutta sitten muut vanhemmat sivustot, jotka on julkaistu 23.9.2018 tai sitä ennen, niin niiden tulisi olla saavutettavia 23.9.2020 mennessä. Ja mobiilisovelluksilla on tähän vielä lisää aikaa, eli niillä tuo päivämäärä on 23.6.2021. Ja huomaa, että nämä vaatimuksethan koskevat vain julkishallintoa, eli valtiota ja kuntia ja sellaisia yksityisiä toimijoita, jotka tuottavat julkisia tehtäviä, eli esimerkiksi korkeakoulut, liikennepalvelut ja vakuutusyhtiöt ja niin edelleen. Ja miksi kerron tässä teille nyt, niin kun te teette sisältöjä verkkoon, esimerkiksi Moodleen, tai vaikka jaatte opiskelijoille Word- tai PDF-dokumentteja OneDriven, SharePointin tai Teamsin kautta, niin nämä aikatauluthan koskevat myös niitä sisältöjä. Eli käytännössä sisällön tuottajan kannattaisi lähteä tekemään kaikki uudet sisällöt alusta alkaen saavutettaviksi jo nyt, niin ei tarvitse sitten tuossa juuri ennen näitä takarajoja sitten lähteä muuttamaan toimintatapojaan. Sisällön tuottajan pitäisi osata tuottaa saavutettavia materiaaleja niillä työkaluilla, jotka hänellä on käytössä. Esimerkiksi Wordissa saavutettavan dokumentin teko on melko helppoa. Pitää vain ensin opetella, miten se tapahtuu. Asian sisäistämisessä auttaa, kun tietää saavutettavuuden periaatteet ja kun siis tietää, millainen se saavutettava verkkosivu on.
Verkkopalvelu on saavutettava, kun se on havaittava, ymmärrettävä, hallittava ja lujatekoinen. Tuosta lujatekoisesta olen kuullut käytettävän myös sellaista sanaa kuin varma toiminen, joka ehkä kuvaa paremmin, mistä on kysymys. Mutta jos katsotaan yksitellen nyt sitten nuo. Eli tosiaan kaikki nämä osatekijät täytyy toteutua, jotta se palvelu olisi saavutettava. Ja nyt tuo havaittavuus tarkoittaa sitä, että palvelussa tarjotaan vaihtoehdot niille, jotka eivät näe tai kuule. Käytännössä aito teksti ajaa tämän asian aina, sillä se on luettavissa sekä silmin että kuunneltavissa ruudun lukijalla. Kuva, jonka sisältö on ymmärtämisen kannalta tarpeen, tarvitsee aina lisäksi vaihtoehtoisen tekstimuotoisen kuvauksen, jotta asian voi ymmärtää näkemättä kuvaa. Samoin ääniraita pitäisi olla saatavilla tekstinä, jotta sen voi lukea, jos kuuntelu ei onnistu. Havaittavuus edellyttää myös selkeää kontrastia tekstin ja taustan välillä sekä mahdollisuutta muuttaa tekstin kokoa suuremmaksi sivun särkymättä. Ymmärrettävyys tarkoittaa, että käyttäjän pitäisi voida helposti hahmottaa sisältö ja palvelun toimintalogiikka. Tämä on havaittavuutta haastavampi asia, koska se on hankala mitata. Kielen selkeyttä ja kokonaisuuden helppoa hahmottamista, niin sehän on aika yksilöllistä, miten sen kokee. Mutta jos se auttaa, että tietoisesti pyrkii kirjoittamaan selkeää tekstiä, selittää hankalat termit ymmärrettävästi ja käyttää valittuja termejä systemaattisesti. Lisäksi olisi hyvä ymmärtää, miten ruudunlukija toimii. Kun käyttäjä selaa verkkosivuja ruudunlukijalla, hän ei näe kuvia. Yleensä ruudunlukijan käyttäjät hahmottavat sivun sen otsikoiden ja linkkien kautta. Käyttäjä voi esimerkiksi ensin kuunnella otsikot otsikkohierarkian mukaisesti ja sitten vaikka hypellä linkistä seuraavaan. Sen vuoksi otsikoiden ja linkkitekstien tulisi olla mahdollisimman kuvaavia. Esimerkiksi lue lisää tai klikkaa tästä tyyppiset linkkitekstit eivät kerro, minne linkki vie. Parempia vaihtoehtoja olisivat esimerkiksi lue lisää kevään koulutuksista tai ylipäätäänkin sen sivun nimi, jonne se linkki oikeasti vie. Hallittavuus tarkoittaa, että palvelun käyttäjän on helppo liikkua ja navigoida palvelussa. Esimerkiksi linkkien pitäisi erottua kunnolla ja niiden avaaminen pitäisi onnistua pelkkää näppäimistöä käyttäen, sillä on sellaisia käyttäjiä, jotka eivät kykene käyttämään hiirtä. Lujatekoisuus eli varmatoimisuus, se tarkoittaa juuri sitä toimintavarmuutta. Ja paras keino sen saavuttamiseksi on noudattaa standardeja. Tämä koskee teitä erityisesti, jos kirjoitatte itse HTML-koodia. Ja suurin osa OAMKin opettajista kylläkin tekee sisältöjä erilaisten web-editorien avulla, on se sitten Moodlessa tai Interessa tai missä vaan. Eli yleensä te ette suoraan sitten sitä HTML-koodia itse käsittele, mutta jos niin teette, niin siinä sitten se standardien noudattaminen olisi toivottavaa. Web-editoria käyttäessä pitäisi merkitä otsikot hierarkkisesti oikein, että sivu olisi standardin mukainen. Eli otsikkotasoja pitäisi käyttää siten, että yhtään otsikkotasoa ei jätetä välistä. Ja just se, että valitaan se oikea otsikkotaso oikeaan kohtaan. Ja ikävä kyllä nyt web-editoreissa on aika harvoin huomioitu se, että miten sivuston kiinteät osat siihen editoitavan osan suhteen toimii. Eli käyttäjälle voidaan editorissa tarjota esimerkiksi ykköstason eli ylimmän tason otsikkoa käyttöön, vaikka se onkin jo itse asiassa käytetty siellä sivun kiinteässä osassa, johon se muokkaaja ei voi vaikuttaa. Eli silloin periaatteessa käyttäjän pitäisi vain ohittaa se ykköstason otsikko kokonaan ja jättää se sitten suosiolla sitä omasta valikoimasta pois. Ja jo tämän vuoksi sitten, kun eri näissä käyttöliittymässä on sitten käytetty eri tavalla näitä otsikoita, niin pitäisi olla ihan työkalukohtaiset ohjeistukset siitä, että miten juuri niissä sisällöntuottajat saa tehtyä ne sisällöt saavutettaviksi. Kun esimerkiksi IT-palveluiden WordPressissä artikkeleissa saa käyttää kakkostason otsikkoa, niin nyt sitten esimerkiksi Moodlessa se kakkostasonkin otsikko on jo varattu. Eli jos katsotaan tuossa, niin Moodlessa ykköstason otsikko on tuo verkkopalveluiden saavutettavuus, se on tässä verkkokurssin nimi. Ja sitten tuo kakkostason otsikko on sitten osion nimi. Ja sitten tuolla opettajan editorin puolella tuottamassa tekstissä sitten se kolmostaso otsikko on periaatteessa se ensimmäinen, jota sitten tulisi käyttää. Ja
Kuten sanoin tuossa, niin esimerkiksi siinä IT-palveluiden WordPressissä siellä editorissa aletaan sitten käyttämään sitä kakkostason otsikosta eteenpäin. Ja tässä on nyt sitten viimeinen dia ja tässä puhutaan nyt sitten tästä vastuukuvioista. Eli OAMK vastaa saavutettavuudesta. OAMK vastaa siitä, että sen hankkimat työkalut ovat saavutettavia ja että niillä on mahdollista luoda saavutettavia sisältöjä, sikäli kun niissä sisältöjä luodaan. Esimerkiksi juuri OAMKin Moodle, niin se on Blackboardilta hankittu palvelu, joka tulee OAMKin tapauksessa sitten olla käyttöliittymältään saavutettava 23.9.2020 mennessä, ja Blackboard on tähän sitoutunut. Tällä hetkellä niin olen itse havainnut tuolla työkalussa joitakin saavutettavuusongelmia ja olen niistä sitten raportoinut Blackboardille, joka on luvannut korjata ongelmat. Ja tuo Blackboardhan vastaa ainoastaan tuon palvelun käyttöliittymän niistä osista, joihin me emme itse voi vaikuttaa, kun taas OAMKin Moodlen ylläpito, joka on tuossa kolmiossa nyt tuo keskimmäinen kohta, niin me voimme hyvin rajallisesti vaikuttaa siihen Moodlen ulkoasuun, mutta jotakin kyllä voidaan tehdä. Eli me ollaan esimerkiksi vaihdettu tuo pääväri saavutettavuusdirektiivin takia, koska se aiempi OAMKin oranssivalkoisella pohjalla ei täyttänyt saavutettavuusmäärityksiä. Eli se kontrasti sen tekstin ja taustan välillä ei ollut riittävän suuri. Ja muistatte varmaan, että sen myötä sitten piti lisätä linkeille alleviivaus, koska se OAMKin uusi oikein tumma musteen sininen ei sitten erottunut riittävän hyvin mustasta leipätekstistä ja alleviivaamattomana ne linkit eivät erottuneet sitten sieltä leipätekstin joukosta. Ja nämä on niitä semmoisia pieniä asioita, joita me voidaan itse muuttaa OAMKin Moodlen ylläpidossa, mutta meidän mahdollisuudet on tosiaan aika rajalliset. Ja teillä opettajilla taas on iso rooli OAMKin Moodlen saavutettavuudessa, sillä te tuotatte Moodleen sen sisällön. Sanon tässä välissä, että opiskelijoitähän nämä vaatimukset eivät koske, eli laki ei edellytä, että opiskelijoiden tuotosten tulisi olla saavutettavia. Mutta itse opettajina te voitte sitä kyllä vaatia, etenkin jos vaikka tarvitsette itse saavutettavia sisältöjä tai sitten jos jokin tehtävä on vaikka vertaisarvioitava, niin silloinhan se kannattaa siellä palautettavan tehtävän muotoseikoissa sitten vaatia myös opiskelijoilta se sisällön saavutettavuus. Ja mitä se nyt sitten käytännössä tarkoittaa, tämä koko saavutettavuusdirektiivi opettajan työssä? Teidän pitäisi lähteä siitä, että tästä eteenpäin niin tuotatte saavutettavaa sisältöä, ja jos tarkoituksena on hyödyntää vanhoja materiaaleja, niin niitähän kannattaa sitten kans sitä mukaan, kun niitä tarvitaan, niin muuttaa saavutettavaksi, sikäli kun ne on ehdoton edellytys sille, että se opiskelija sitten saa sen kurssin suoritettua. Ja tehän saatte tähän koulutusta ja ohjeistusta. Ja esimerkiksi nyt elokuussa on tulossa kokonainen päivä, olikohan 14.8. on tämä opettajien pedagoginen kesäkoulu, niin siellä on mahdollista osallistua seuraavaan saavutettavuuskoulutukseen. Ja käytännössähän teillä sitten pitää ehkä näitä omia työtapoja sitten muuttaa, niin että se saavutettavuustyö pitäisi olla kirjoitettuna niihin teidän omiin materiaalin tuottamisen prosesseihin, että miten sen sitten teettekin. Ja on tarkoitus tehdä tässä sitten myös ohjevideo siitä, että kuinka tehdään esimerkiksi saavutettava Wordin dokumentti ja kuinka siitä sitten saadaan tehtyä vaikka PDF:kin. Ja sitten Moodlen sisältöjen osalta tulee myös oma ohjevideonsa vielä tämän kesän aikana. Ja lisäsin tähän loppuun vielä tämmöisen kysymyksiä ja vastauksia dian. Eli tässä on muutama kysymys, joita on tullut näissä osastoilla kierrellessä vastaan. Ja ensimmäinen tuossa on tuo, pitäisikö kaikille kuville tarjota vaihtoehtoinen kuvaus? Vastaus on kyllä, mutta koristekuville tai muuten jo leipätekstissä riittävästi avatuille kuville, niin se vaihtoehtoinen kuvaus annetaan tyhjänä.
Ja useissa työkaluissa se tarkoittaa sitä, että sen kuvan vaihtoehtoisen kuvauksen kenttään pitää laittaa esimerkiksi välilyönti, ellei siellä sitten ole tarjolla semmoista mahdollisuutta, että laitetaan vaikka rastiruutuun, jossa merkitään se kuva koristeeksi. Ja sitten tuo seuraava kysymys jatkaa samasta aiheesta, eli millainen sitten vaihtoehtoisen kuvauksen tulisi olla silloin, kun se ihan tekstimuotoisena sen kirjoitetaan, niin siihen riittää, kun laitetaan se kuvan oleellinen, sen sisällön ymmärtämisen kannalta merkittävä asia. Eli se pitäisi se tieto, mikä on tärkeää, pitäisi välittyä, vaikka ei näe sitä kuvaa. Eli hyvässä kuvauksessa otetaan huomioon se konteksti, jolloin se tekstien ja kuvien kokonaisuus on mielekäs myös sille, joka kuuntelee sen sisällön sitten ruudun lukijalla. Kolmas kysymys on, että pitääkö kaikki videot tekstittää. Suoralähetystä, eli esimerkiksi webinaaria, niin ei tarvitse siinä live-tilanteessa tekstittää, mutta jos on sitten videotallenteita, joita pidetään esillä yli 2 viikkoa, niin ne tulisi tekstittää. Siinä on sellaiset poikkeukset mahdollisia kuin, että jos esimerkiksi videolla on selkeä käsikirjoitus, jossa se asia tulee hyvin selville, niin sitten se video voidaan tarjota sen tekstimuotoisen sisällön mediavastineena, jolloin siinä videossa ei tarvitse olla sitä erillistä tekstitystä. Ja toinen sitten poikkeus on se tilanne, jossa vedotaan kohtuuttoman rasitteen pykälään, ja se liittyykin oikeastaan sitten just tuohon neloskysymykseen, eli mitä jos en kykene tuottamaan saavutettavaa sisältöä annetussa ajassa. Eli lain tarkoituksena ei ole, että sisältöjä ei julkaista ollenkaan, jos ne eivät noudata saavutettavuusvaatimuksia, niin tuon kohtuuttoman rasitteen perusteella on mahdollista julkaista sellaisia sisältöjä, jotka eivät näitä saavutettavuusvaatimuksia täytä, jos katsotaan, että se vaatimuksiin vastaaminen on kerta kaikkiaan kohtuuttoman työlästä, raskasta tai kallista organisaation tai sitten tähän kohderyhmän kokoon nähden. Mutta tämä on sitten aina erikseen mainittava saavutettavuusselosteessa, eikä se saa olla mikään jokerikortti, jolla saavutettavuusvaatimukset voisi systemaattisesti ohittaa. Se ei missään nimessä ole siis se ensimmäinen asia, johon vedotaan, vaan se viimeinen asia, johon vedotaan. Ja mikä on sitten tuo saavutettavuusseloste? Se on tämä saavutettavuusdirektiivin edellyttämä seloste, joka kaikista verkkosivustoista ja mobiilisovelluksista olisi laadittava, ja ne pitää laittaa saataville näihin kyseisiin palveluihin. Saavutettavuusseloste on laitettava esille samassa aikataulussa kuin tuo saavutettavuusdirektiivi. Selosteesta tulee ilmetä, että onko palvelu saavutettava, ja jos se ei sitä ole, niin miltä osin ei, ja mitä asialle ollaan tekemässä. Ja jos vedotaan sitten tuohon jo mainittuun kohtuuttoman rasitteen perusteeseen, niin se on kerrottava saavutettavuusselosteessa tässä yhteydessä, kun kerrotaan, että mitkä osat ei niitä saavutettavuusvaatimuksia täytä ja miksi. Eli tähän vielä loppukaneettina nyt sitten tämä tärkeä asia, eli se lain henki ja tarkoitus. Eli ajatus on poistaa esteitä, tarjota kaikille yhdenvertaiset mahdollisuudet osallistua tietoyhteiskuntaan. Tietotekniikan ja sen mahdollistaman saavutettavuuden avulla on mahdollista avata kenties uusiakin työmahdollisuuksia kuin erilaiset vaikeudet, joista arviolta jopa noin 1/5 meistä tavalla tai toisella kärsii, niin ne ei saisi muodostua sähköisten palveluiden käytön esteeksi. Vaan just se, että tässä on periaatteessa mahdollisuus tuoda se yhdenvertainen mahdollisuus ihan kaikille. Kiitos.